Moikka! Mä nyt tässä teille nopeasti ilmoittelin, että mä oon menossa nyt Janikalle. Menen tosiaan Janikalle ja sieltä sitten lähdetään Laavulle urheilutalon lähelle, koska me halutaan tehdä jotain, niinku eväsretki sinne. Me halutaan tehdä jotain jännää, mitä me ei ole koskaan enää tehty niinku kahdestaan. Ja nyt kun tietysti on syysloma, niin halutaan tehdä jotain hauskaa, semmoista mitä ei ole ennen tehty. Niin mä nyt sen nopeasti sitten teille ilmoittelen. Tosiaan, mulla on tässä näin lökäärit päällä ja teitä varmaan kiinnostaa, mutta mä nyt kerron teille mun päivän asun. Tämmöset tosi komeat H&M kengät. Nyt näkyy tämmöset. Mä tykkään sitä tosi paljon. Tosi paljon itse asiassa. Nää on mun lempikengät. Tää on vähän tämmönen alhainmatto. No joo. Sitten mulla on lökärit jalassa. Ei ole kovin suuri yllätys siellä alla. Mulla on verkkarit vielä. Ja näin. Sitten tässä on vaan harmaa toppia. Sitten täällä on tämmöstä pitkähiasta vaan. Ei nyt oikein hyvin näy, mutta tämmöstä vaan jotain pikkusta. Ja sitten tässä on mun tuulitakki. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tuohon taskut on tosi tiukka. Sitten tässä on vaan huivi. Tykkään tästä tosi paljon. Mulla on 2 tämmöstä huivia, mutta siis niinku toinen on semmonen villainen ja musta. Ja näin. Mutta ei tosiaan mitään muuta, että tässä niinku pikkuhiljaa tuli varmaan tosi pimeetä. Olisiko nyt parempi? No joo. Tässä mä nyt lähden sinne Janikalle. Lähden skootterilla. Näkyyköhän? Tai katsoa peilistä, että näkyykö niinku mitä mä tässä teille sanon. Anteeksi tää mun ääni, mä oon tosi niinku mä oon flunssassa ja mä oon vähän sairaana, mutta lähden skootterilla nyt Janikalle. Tässä samalla, sori kun nyt tuli taas vähän pimiää, mutta ei kai se mitään. Pitää vaihtaa kättä. Täällä on vähän parempi valaistus sitten varmaan ainakin toivon, niin en pystykään näkemään. Mutta joo. Tosiaan lähden sinne. No joo, nyt on tosiaan siis syysloma. Me varmaan huomenna Mialle Evijärvelle yöksi. Tutustun kyläläisten ihmisiin, mitä siellä on. Ja avasinpas autotallin noin. No joo, tosiaan tutustun niihin ihmisiin siellä ja pitää valita, että mitkä hanskat mä otan. Onkin nämä. Niin, menen tosiaan sinne. On ollut töissä maanantaista keskiviikkoon Furfixilla. Äiti ja iskä on siellä töissä. Niin menin sitten sinne ja kun ne pyysi mua tai Sari pyysi mua sinne, niin semmoista. Tää nyt on hiukan kyllä hankalaa, mutta no joo, mulla ei varmaan mitään muuta ollut asiaa. Pitää lähteä kohtapuolin sinne. Tai pitää kohtapuolin lähteä, koska tulee muuten tosi kiire. Ei mulla varmaankaan muuta ollut. Et jos tulee asiaa, niin kommentoikaa tuohon alas. Tai laittakaa foorumissa jotain kysymyksiä, asiallisia mielellään. Antakaa kommenttia tuolle alas ja painakaa sitä luin-napista, niin tulee sitten selkoa, että kannattaako mun tehdä näitä videoita lisää vai ei. Mutta joo, moikka!